Mä oon puhunut aika paljon siitä, miten vähän Espoon lähiöt on saanut huomiota Espoon kaupungin kehittämisessä. Palvelut keskittyy lähiöistä pois ja pitkälti metroradan varrelle. Ja yksi ongelmista on asukkaiden omissa käsissä. Länsiväylä teki juuri jutun meidän omasta äänestysalueesta Sokinvuori-Kirstinmäestä. Täällä ainoastaan 35,6% äänioikeutuista käytti ääntänsä viime kuntavaaleissa. Se on noin puolet siitä, mitä Westendissä. Onko ihme, että kaupunki on kehittynyt enemmän keskimääräinen westendiläinen kuin suvelalainen mielessä? Tuossa Länsiväylän jutussa nostettiin 2 syytä äänestysaktiivisuuden laskemiseen. Yksi on ihan silkka tietoisuuden puute. Meillä asuu tosi paljon maahanmuuttajia, jotka ei tiedä sitä, että kuntavaaleissa voi äänestää, vaikka ei olisikaan kansalainen. Toinen ongelma piilee taas sitten passivoitumisessa. Valtuuston kokoonpanolla ei kuulemma ole väliä, koska asiat menevät ihan samalla tavalla riippumatta siitä, kuka siellä valtuustossa istuu. Mutta kun tämä ei pidä paikkaansa, sillä on oikeasti tosi paljon merkitystä, että ketkä niistä asioista päättää. Lähiöt tarvitsisivat puolustajia valtuustoon, mutta ei sinne nouse ketään lähiöistä, jos lähiöistä itsestään ei äänestetä. Mutta kun kaupunki ei palvele lähiöissä asuvia, onko ihme, että pessimismi nostaa päätään? Tällä tavalla syntyy muusta kaupungista irrallisia lähiöitä, joiden ongelmiin on tosi vaikea tarttua. Ensilääkkeenä me tarvitaan paljon enemmän viestintää ja tietoisuutta vaaleista, niin puolueelta kuin kaupungilta itseltään. Lisäksi me tarvitaan muita keinoja ihmisten osallistumiseksi vaalien väleillä. Asukasfoorumeilla, osallistavalla budjetoinnilla, yhteisöllisillä tapahtumilla, millä ikinä. Tärkeintä on se, että pidetään kaikki mukana kaupungin kehittämisessä. Vasta kun ihmiset kokee kaupungin omakseen, alkaa äänestysaktiivisuus nousta ja kaupunki kehittyä tasapuolisesti.